baarin nussimaan. Sitten mennään siihen ovelle. Heilutellaan vitumosta jellodildo. Haha, meillä on tämmönen. Ette te pääse sisälle. Miksei saatana, kun meillä on tämmönen vitumonen dildo. Ette vaan pääse sisälle saatana. Vaikka jos rahaa maksaa koko baari ostaa itelle, niin sitten me kohta huomataan, että me ollaan puolen tunnin päästä jossain kujalla, mutta me toistimme piirissä.